Se on terve moro hei, hyvää huomenta. Tervetuloa Tapio Teen ja Pyöräilyseuran retkijaoston kyytiin. Tänään otetaan suunnaksi Jokela. Matkustamme sinne junalla Juhan kanssa. Juha saapuu tähän ihan hetken päästä. Tätä itse asiassa saapua nyt. Hyvä ajoitus jälleen kerran. Tapamme Jokelassa Jarnon. Lähdemme retkipyörillämme retkeilemään johonkin kohteeseen, jota ei ole vielä päätetty. Terve vaan. Pyöräilylle tulee mittaa joku 20-40 kilsaa ehkä tänään. Kun pääsemme johonkin metsäkohteeseen, keittelemme ruokaa. Vietetään kaveriporukalla hieno päivä. Pyöräillään, syödään. Nautimme elämästä sadesäässä. Tervetuloa kyytiin. Noniin, me otetaan vähän aikaa tässä R-junnaa täällä Tikkurilassa. Tuolta se saapuu horisontista. Saapuu tälle raiteelle ja kuljettaa meidät Jokelaan pelipaikoille. Noniin, junakyyti hoidettu. Olemme Jokelassa. Tuossa Juhalle totesi, tuulee pikkusen julumemmin mitä tuolla Helsingin päässä. Onhan tultu tuommoinen varmaan 40 kilometriä pohjoisemmaksi, niin ollaan vähän eri seudulla tietysti ja sääolosuhteet on paikallisia ja täällä tuulee. Lämminhän se tulee tietenkin, kun pyöräilemään päästä ja kohta päästään sitten laittaa ruokaakin. Seuraava temppu, etsitään Jarno. Mikä on suuntana? Tuohon suuntaan. Pellolla saamme hieman painaa vastaan, että se on aika vekkuli fiiliset. Okei. Mitä olet ajatellut ruokakohteeksi? Keravajärven rantaa lähdetään tekemään ruokaa. Mulla on itellä vegesaker sapusta, eli soritsu vegemakkara ja ruisleipä ja chilimajoneesi ja ketsup. Kuntui sinä? Mulla on perunoita ja säilykelihapullia. Joo, tää on hyvä. Ja sulla oli pulla ja kahvia? Pulla, kahvia, leipää, joo. Oikein. Lähdetään matkaan, ei tuu kylmä. Hauskaa retkipäivää. Joo, ei täällä kylmä paikka. Hieman tuuliset sääolosuhteet. Sade pieksää. Ruska kauneimmillaan, ettei sanoisi. Kyllä kelepaat. Noniin. Alako ilmiselvä krääveli ossuus. Tässä on varmaan joskus ollut asfaltti. Sitten tämä tie on niin sanotusti päivittynyt nykyaikaan. Se on muuttunut graveliksi. Vaihdemiehillä on vaihteet. Itse lähdin vaihteen vuoksi Sinkulalla. Mä oon aina luottanut, että Jarno tietää parhaat metkut reittien varsille. Ei siinä, tunkkaaminen on mukavaa. Tuo on synonyymi sille, että mä pääsen kohta kävelemään. No joo, tämmöstä polkua. Ja sitten tästä lähtee kevyt alamäki. Tuolla menee kaverit jo 100 metrin päässä. Mä laskettelen tuosta menemään sitä sen kummemmin kuvaamatta ja otan kaverit kiinni. Semmosta vähän lilliputti
Tai mitä tämä on? Savililli, mutavelli, soppaa tämä polunpinta. Mä jonkun matkaa ajelin ja sitten meni luikerteluksi. Tämä on joku heppapolku. Näin hevosen kengän jälkiä. Ja vanha ystävämme Pavosen Heskan tuolla tien pinnassa. Reittimestarin keitokset oli maistuvat. Hieno polku. Jatketaan tällä hiekalla loppuun. Noniin, Asfalttia ei tällä reitillä paljon nähdä. se on oikein. Kohta 8 kilsaa mentyä. Mitä sä sanot, että 20? Suuren piirtein. Sinne jo. Selvä. Puut lähti, pytingit jäi. Keravajärven rantaan päädyimme virkistävien gravelitaipaleiden päätteeksi. Kohta aletaan laittaa ruokaa. Laineet liplattavat Keravajärvessä syyssateen ropistessa minun päähäni. Päätettiin, että leiriydytään tähän tai tuonne uimarannan pukukoppeihin. Alkaa tässä jo nälkää olleen. Joku melkein 16 kilsaa. Tuolla kun Genesiksellä painaa, laukut takana täyteen lastattuna. Siinä siis saa koko ajan käytännössä polkia täysiä. Hyvää reeniä reveteille. Risukeitintä ja kaasukeitintä ja rankia. Ja kyllä tämän taipaleen päätteeksi maistuukin. Eli vieressä menee tuo Hanko Hyvinkää tie, sekö se oli? Joo. Kattelin, että kahdellakin eri reveetillä olen Kyssestä tietä pitkin ajanut ja nyt olen vanhojen reveettireittien varsilla täällä reenaamassa reveeteille. Reveetillä tärkeää on se syöminen. Joo. Sovin juuri itseni kanssa, että mun perunat on nyt kypsiä. Pannulla tirisee lihapulla kastike. Perunathan oli ihan kypsiä. Noniin. Kai taas lapataan sekkaan vaan. Niin. Kyllä muuten maistuu. Avotulella tehtyä ruokaa. Kyllä niin muuten maistuu. Tää tuolla kotosella miettestä mitään säilykin lihapullia syö ja sitten kun pääsee mestään, niin todellakin syö. Keravajärven uimahallin, uimarannan laavut. Keravajärven uimahalli. Niin.
Uimahallin laavut on jätetty siistiin kuntoon. Siitä vielä lobsterit kätteen. Ja mikä meillä on seuraava kohde? Käydään kattoo vanhempi ranta ja vanha liirikolu tullaan takaa. Selvä. Lähdetään naatiskelee hiekasta. Niin jossain tuolla oltiin äsken ruoanlaitossa ja tultiin muutaman 100 metrin päähän tänne Vanahallin uimarannalle. Eikö oltaisi menty uimaan koko porukka? Hyvät tulet tonne saanut vaan ensin. Niin sielläkin on vähän pöytää ja penkkiä ja nuotiopaikkaa. Kaikki löytyy. Päivää fasiliteetit 6/5, niin kuin ne joku sanoo. Minä mukaan lukien. Me tultiin tänne tämmöistä urbex-meininkiä harrastamaan. Vanha leirikeskus. Pyörät siihen kuistille ja otetaan potretti. Niin, että tämä on sulle tuttu paikka. Missä kömmerissä oot yön viettänyt? Minä en oo täällä, mutta on täällä monesti tullut oltua. Niin ihan muuten vaan. Niin. Ai jaa, mä ajattelin, että sä oot... En mä tänne oo tullut. Täältä löytyy metsähiase. En usein täällä päin ajele tasan tarkkaan, en tiedä missä tällä hetkellä seikkailee. Onneksi tuo Karmiini tuossa koko ajan mittailee reitispeksit talteen ja piirtelee GPS jäljelle. Sitten ei vaikka ralehkilla tänne päin joskus poikkeasi jatkossakin. Onhan se vähän pöliä siihen auto jättää, mutta sitten kun tiedätkö, luonto alkaa sitä pikkuhiljaa hoitaa osaksi luontoa, niin on jollain hauskalla tavalla jopa kaunista. Niin. Niin siis saunahiase, nimi tulee siitä, että tämä on ollut sauna. Joo. Lieneekö ollut ihan tässä saunana? Sisällä. Aha, ovi oli auki. Niin. Voi vitsi. Sinne kuule. Saunahiase. Lopetetaan siellä. Kai tässä joku saattaisi vielä. En tiedä. Helposti tulet vain kiukalle, jos on siitä. Joo, Eihän se ole se ihmeellisempää. kaikkia ne Retkijouston seuraavan saunailta. pidetään täällä. Tervetuloa saunahiaseen. Upea reissu. Onhan nämä vuoden parhaita kilometrejä tämmöiset kaikenlaiset porukka-ajot. Sitten kun on paikallistuntia mukana, sitten ei tiedä mistä löytää itsensä. Vanhat mehtäautot ja hylätyt leirikeskukset ja joutsenia. No siellä niitä pellolla tosiaan on kaksin kappaleen. Kiitos kun lähdit paikallisoppaaksi. Ilomielin. Meikäläisen lemppari oli Keravajärven uimahalli. Tämä kaikki tämmönen urbex-aktiviteetti tähän päälle toi semmosen lisämausteen. Joo, reilu 2000 kilokaloria palotti, eiköhän tässä saa illalla syödä lisää. Joo. Kyllä oli kattava ateria, täytyy sanoa, varmasti itse kullakin. Kyllä. Hyvin on jaksanut polkia. Joo, ja tää on mukava tälleen, kun histuksia on mennyt, ei oo mikään kiireellä mihinkään. Niin Joo. eikä ole kaikista parhaampia tämmöiset relenkit. Joo, eikä ole tullut pyöräilytä, kun on ollut kaikennäköistä pysähtelyä ja muuta. Niin. Tosi mukava. Hienosti menee. Kun brevettejä ja muita vastaavia samanmittaisia pitkiä matkoja poljetaan. Mä muistan aina silloin, että missä ne on parhaat kilometrit poljettu. Kyllä ne on nämä laukkulenkit. Ne on nämä laukkulenkit, joo. Joo. Seuraavia laukkulenkkejä odotellessa
varmasti nyt on paikallaan sanoa myös, että hyvä ystäväni, on tullut aika kiittää sinua tämän videon katselusta. Minä ja Pyöräilyseura Retkiasto toivotamme iloa ja rauhaa sinun päiväsi. Takkuu varmasti tapaamme seuraavalla kerralla taas jossakin joskus pyöräilyaiheisten videojuttujen merkeissä. Kiitos kun olit mukana. Heippa!